Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. Tässä mietin, että onko Suomessa tulossa rikkinäisten ihmisten paratiisi vai helvetti. Kun me yhä enemmän näistä rikkonaisista perheistä, joissa tämä tasapaino isän ja äidin välillä, että ei ole isää tai äitiä tai rakkaus puuttuu, ja läheisyys ja tämmöinen välittäminen ja huolenpito. Kuinka monta tämmöistäkin äitiä tänä päivänä on, niin kuin Sanna Mari, joka lättää lapsensa viikonlopuksi vailla läheisyyttä, rakkautta ja kaikkea sellaista. Ja kun tällaisia ihmisiä tulee johtoon tehtäviin, niin nämä rikkonaiset ihmiset, ne rikkoo tämän koko meidän yhteiskuntamme omalla rikkinäisyydellä. Ja se on nimenomaan vaarallista, kun johtoasemaan pääsee ihminen, joka on rikki, joka ei ole tasapainossa. Johtaja, jos jonkun pitäisi olla tasapainossa, se on kaiken meidän jo turvallisuuden edellytys. Ja se on edellytys, että Suomi, laiva, pystyy seilaamaan turvallisesti myrskyjenkin keskellä. Nyt tätä meidän illuusiota on järkytetty. Mutta totuus lienee, että Sanna Marin ei ole yksin, vaikka hänet on jätetty yksin. Näennäisesti hänellä on tämä kultti ja kulttiseuraajat, mutta ne palvovat itse asiassa tämmöistä juuri rikkinäisyyden kulttia. Siitähän tässä on kysymys. Ihmiset, jotka eivät normaalista perhe-elämästä, normaaleista asioista saa sitä tyydytystä, heidän pitää hakea sitä päihteistä ja kaikenlaisista semmoisista asioista. Jos 36-vuotias ihminen, pienen lapsen äiti, on tuolla viikonloppuja pailaamassa ja vielä pitäisi olla pääministeri, niin onhan siinä jotain todella rikki. Mutta ajatelkaa, paljonko näitä tällaisia on siellä. Minkälaisia ihmisiä nämä meidänkin ministerit on? Vaikuttaa siltä, että nyt nämä puoluejohtajat, sitä ei ole käsitelty. Saarikko on eroperheestä, niin mulla on sanottu. Ja sen takia hän tekeytyy tämmöistä puhetyyliä, joka on täysin teatteria. Mutta hän hakee, kun hän on epävarma, niin hakee sitä itsevarmuutta. Sen takia hän meikkaa aivan mielettömästi pärjätäkseen jonnekin Sanna Marinille. Ja hän on sanonutkin, että on ulkonäköpaineita. Eihän tommosella normaalla, terveellä, itsetunnolla varistetulla ihmisellä ole tuommoisia paineita. Ei ole mitään kauneuskilpailua Sanna Marinin kanssa. Liv Andersson on eroperheestä ja hänkin on hyvin rikki. Nyt siis keskeiset päättäjät Suomen hallituksessakin ovat rikki. Ja kuinka paljon siellä on näitä virkamiehiä, niin kuin se tarkastusviraston pääjohtajakin, joka nyt sitten joutuu jättämään tehtävänsä, niin kuinka paljon me joudumme kärsimään ihmisistä, jotka tarvitsisi terapiaa, eikä missään tapauksessa se terapia ole, että heillä annetaan valtaa ja johtotehtäviä. Tämä täytyisi pystyä pysäyttämään, muuten me olemme todellisessa liemessä, koko kansakunta. Ei missään onnistu sellainen, että laitetaan tosiaan ihminen, joka on epätasapainoinen sisimmässään, johtamaan. Silloinhan sitä johtamisesta tulee poukkoilevaa ja epätasapainoista. Ja silloin se meidän perusturvallisuus järkkyy. Me ei voida luottaa tällaisiin johtajiin, jonka mielialat ja kaikki ailahtelee ja jotka eivät voi vakaasti hoitaa tehtäviä. Tämmöisiä minä mietin. Ole minun kanssa miettimässä, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään, peukuta. Minä peukutan teille, jos tykkäsitte tästä videosta. Videoiden tykkääminen, peukuttaminen ja tilaaminen, se ainut järkevä, tärkein syy on se, että nämäkin videot, että nämä leviäisi ja keskustelua ruvettaisiin jopa käymään vakavasti tästä rikkirivitystä sukupolvesta. Boomereissa oli omat ongelmansa. Minä en varsinaisesti ole boomeri, mä en ole, niin kuin joku esitti, mä olisin 72-vuotias, mä olen 64-vuotias, että tiedoksi vaan. Mutta perästä tullaan, sanotaan, ja perästä tulevat nämä nuoretkin.
Ikä on semmoinen asia, että se vaan karttuu. Mutta iän mukana voi tulla monia hyviäkin asioita. Yksi asia on se, että jos on tasapainoinen lapsuus ja tasapainoiset asiat, niin silloin voi tulla muutakin kuin vain epäonnistumiskokemuksia. Voi tulla sitä iän tuomaa, sellaista ehkä voisiko sanoa viisaudeksi, se on monimutkainen asia, mutta sanotaan kokemusta ja näkemystä. Sitähän me tarvitaan. Laita sinäkin oma kokemuksen näkemyksesi peliin ja mieti näitä asioita. Kiitos paljon. Hei hei.